Niin, nyt se ilta on edennyt siihen pisteeseen, että vartin päästä se alkaa se putous. Ja nyt mä voisin paljastaa, mihin mä sitä Coca-Colaa käytän. Kun siinä alussa, tai siinä aamuisessa videossa, niin mä ilmoitin, että mihin sitä käytetään. Niin mä otan tosta lasin. Mä tarvitsen tähän tällaisen lasin. No, käytän kaljalasia, kun ei mulla muuta oo. Mitä varten sitten? Toi on hyvä. Joo. Totta kai täytyy mulla pilli olla. Pilli on hyvä. Sitä käytetään sitten vähän myöhemmin. Joo. Ja sitten otetaan Coca-Cola. Ihan kylmää kokista. Sitten me otetaan täältä se yksi jutska. Eli täältä löytyy tämmönen valkoinen pullo, Malibu, tällainen, Caribbean rom, white kokonaas, valkoista rommia, avataan asia, kaadetaan lasia ja tehdään shotti. Minkälainen tuoksu siitä tulee? Eli taas tuoksut tosta ensiksi. Tosi niinku tämmönen kookos tuoksu tulee siitä. Avataas toi Coca-Colakin valmiiksi. Noin, perinteistä Coca-Colaa valmiiksi. Tätä mä en aikaisemmin maistanut ollenkaan. Tää on ensimmäinen kerta, kun tällaista tuun maisteleen. 21-volttista Malibua. Eli tehdään tästä pieni shotti sitten tälle putousillalle. Tehdään vähän tommonen paukku. Se on tollasta niinku ihan kuin vettä jois. Ja sitten siihen loput Coca-Colaa päälle sitten. Ihan vaan Coca-Colaa päälle vaan sit laitetaan tästä. Näin. Sitten nämä juomat voidaan viedä takaisin tänne jääkaappiin. Pysyvät täällä. Täältä sitten otetaan aina kun tarvitaan vielä paukkua. No niin, nyt sitten makutesti tästä sitten tästä juomasta. Maistetaan tästä sitten. Kylläpä se on hyvää, voin sanoa suoraan. Voin sanoa, että on hyvää. Yllättävän hyvää. Vaikka on aikaisemmin juonut tällaista. On. Tämmönen tosi raikas ja pehmeä maku, voin sanoa, kerta kaikkia. Kyllä on hyvä. Tuun ostaan toistekin tätä juomaa. Ei maksa paljon mitään, 14€ pullo. Kyllä tuun ostaan toistekin tätä. Tosi hyvä. Voin sanoa suoraan, että 5/5. Ehdottomasti. Joo. On kyllä hyvää. Ja voltit on kohdallaan kans. Joo. Kylläpä se on hyvää. Joo. Eli näihin kuviin ja viinamaisiin tunnelmiin täältä tähän.